Kiitos siitä, että ilmestyt joka ihmiselle täällä tänä iltana. Anna Herra sanojen koskettaa, anna jokaisen kokea, että nyt Herra, sinä puhut henkilökohtaisesti juuri nyt minulle. Ja me saamme kokea sen, että Herra, sinulla on sanottavaa meille tänä iltana. Kiitos siitä, että sinä olet meidän kanssamme. Me Herra odotamme todella sinulta. Ilmesty meille henkilökohtaisella tasolla. Herra, tee jotain uutta. Avaa meidän silmämme näkemään uudella tavalla. Avaa meidän korvat kuulemaan uudella tavalla. Tee jotakin ihan uutta meille, Herra. Tätä me kaipaamme Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, siitä, että sä ohjaat tätä koko kokousta alusta loppuun. Ja me rukoilemme, Herra, että sä vapautat vangittuja. Suu kokee olevansa sidottu. Vapauta, Herra. Vapauta Jumalan lasten vapauteen. Suu kokee olevansa sairas. Anna, Herra, ihmeellinen voitollisi taivaasta. Ja anna terveyden tulla. Auta meitä ottamaan vastaan, Herra. Auta meitä näkemään semmoinen uusi ilmestys, että sinulla on oikeasti halu parantaa. Auta meitä. Ja Herra, jos joku on murheellisella mielellä tai masennettu, nosta ylös. Jos joku on väärällä mielellä, on vihanen tai katkera, Herra, murra ja nöyryytä Jeesuksen nimessä. Mutta ennen kaikkea, Herra, me rukoilemme, että me saisimme kaikki uuden ilmestyksen sinusta ja uutta toivoa jälleen tänä iltana. Ja auta, että jokainen pyhä täällä virvoittuu Jeesuksen nimessä. Aamen. Mä en ollenkaan muista sitä. Mä kyselin Teijaltakin jo tässä tänne tullessa, että kerroinko mä teille siitä junamatkasta Kemijärveltä tän Hämeenlinnaan. En ole kertonut. Mä kerron teille sen tähden, koska se pysäytti mut aivan erityisellä tavalla. Olin yöllä makuuvaunussa, olin Teijan kanssa ja mulla oli tulpa korvissa, eihän siellä muuten pysty nukkumaan. Mutta sitten yöllä mut herätetään, tai mä saan semmoisen ikään kuin hurmosnäyn siinä. Mä nousen siinä näyssä käsilleni tällä tavalla, nostan yläroppani ylös ja on jonkun näköisessä tilassa. Mä en tiedä, se tila ympäröi mua. Mä näin, mun ympärillä oli tila, mutta mä en nähnyt mitään selkeästi, paitsi että kirkas auringon valo tuli siihen ja lintu laula. Ja sitten sen jälkeen alkoi tulemaan erittäin voimakasta pasuunan ääntä. Ja pasuuna soi lujaa ja mä siinä mielessäni sanoin siinä uninäyssä, että Herran päivä alkaa. Herran päivä alkaa. Ja sen tähden mä oon monessa paikassa halunnut kertoa ihmisille. Ja sitten aina kun mä oon kertonut ihmisille, niin aina mä oon kohdannut sellaisia henkilöitä, jotka on sanonut, että minäkin oon kuullut pasuunan äänen. Minäkin oon kuullut pasuunan äänen. Ja monet on sanonut näyssä kuulla, mutta vielä ihmeellisempää on, mä en tiedä kuinka moni teistä on niitä kuullut ja nähnyt, mutta Suomessakin monet on kuullut ihan omin korvin ulkoilmassa ja ulkotilassa niin pasuunan äänen. Eräs henkilö kertoi tuolla Turussa, kun me oltiin, että hänen uskomaton työtoverinsa oli avannut yöllä ikkunan ja tuuletusluukon auto oli niin kuuma siinä huoneessa, niin pasuuna soi kovaa ulkona. No tietysti joku saattaa, no niin, joku naapuri harjoitteli puhaltamaan sooparia kesken yötä. Mutta se on aika epätodennäköistä. YouTubessa on monia juttuja siitä, että monen uutistoimistot ympäri maailmaa on uutisannut sitä, että viime vuoden loppupuolella alkoi kuulumaan pasuunan ääntä jo eri puolilla maailmaa. Jotain, ystävät, tapahtuu, ja mä uskallan julistaa tämän sen tähden, koska pasuuna soi siellä, kun mä tulin sieltä Kemijärveltä tuonne Hämeenlinnaan, ja todella ja pasuuna soi lujaa. Ja sen tähden mä haluan puhua teille jotakin täältä ilmestyskirjasta tänään, ensimmäisestä luvusta, siitä, mitä Johannes näki Patmoksen saarella, ja siitä, mitä tämä koskettaa meitä, ja siitä, miten minä uskon, että Jumala tulee ilmestymään oman seurakuntansa keskellä näinä viimeisinä päivinä. Johannes näki ihmisenpojan muotoisen ja mä luen joitakin ajatuksia täältä. Minä olin hengessä Herran päivänä ja kuulin takaani suuren äänen, ikään kuin pasuunan äänen, joka sanoi, kirjoita kirjaa mitä näet ja lähetä niille seitsemälle seurakunnalle Efesoon, Smyrnaan ja Pergamoon ja Tyatiraan ja Sardeeseen ja Filadelfiaan ja Laodikeaan. Ja minä käännyin katsomaan, mikä ääni minulle puhui, ja kääntyessäni minä näin seitsemän kultaista lampun jalkaa. Ja lampujalkojen keskellä ihmisen pojan muotoisen pitkäliepeiseen viittaan puetun ja rinnan kohdalta kultaisella vyöllä vyörytyn. Ja hänen päänsä ja hiuksensa olivat valkoiset niin kuin valkoinen villa, niin kuin lumi. Ja hänen silmänsä niin kuin tulen liekki.
Hänen jalkansa olivat ahjossa ehkuvan kiiltävän vasken kaltaiset, ja hänen äänensä oli niin kuin paljojen vetten paukina. Tässä on mielenkiintoinen tilanne sen tähden, että tämä sama Johannes oli nähnyt Jeesuksen silloin, kun hän oli ihmisenä ollut maan päällä. Sama Johannes oli levännyt Jeesuksen rintakehää vasten. Sama Johannes oli nähnyt Jeesuksen ristillä, ja nyt hän kertoo, että hän näkee ihmisen pojan muotoisen. Jeesus ilmestyy hänelle aivan toisen muotoisena. Ja sen tähden tämä maailma, ystävät, ei tunne sitä Jeesusta, joka on tulossa. Tämä maailma ei tunne sitä Jeesusta, joka on tulossa valmistamaan seurakuntansa ylösottoa varten. Tämä maailma tuntee sen Jeesuksen, jossain määrin ainakin, kärsivän Jeesuksen, halveksetun Jeesuksen, josta Jesaja kirjoitti luvussa 53 näin, että kuka uskoo meidän saarnamme, kenelle Herran käsivarsi ilmoitetaan? Hän kasvoi Herran edessä niin kuin vesa, niin kuin juuri kuivasta maasta. Ei ollut hänellä vartta eikä kauneutta, me näimme hänet, mutta ei ollut hänellä muotoa, johon me olisimme miehistyneet. Mutta kun Johannes näkee hänet uudestaan siellä Patmoksen saarella, niin hän näkee aivan toisenlaisen Jeesuksen. Hän näkee tulisilmäisen Jeesuksen, Jeesuksen, jonka silmät on kuin tulen liekki, ja jonka jalat ovat kuin kiiltävä vaski, ja jonka ääni on niin kuin paljojen vetten pauhina. Tässä me nähdään sen, ystävät, että tänä päivänä meillä on, ja ihmisillä on, ja suomalaisilla on aivan vääränlainen kuva Jeesuksesta. Heillä on, monilla on kuva Jeesuksesta, heikosta Jeesuksesta, Jeesuksesta, joka ei voi auttaa, Jeesuksesta, joka ei voi vapauttaa, ei voi parantaa. Ja sen tähden niin monella tavalla halveksitaan uskovia ja monta kertaa uskovat joutuu semmoiseen halveksittuun asemaan ja tilaan herätysten välisinä ajakausina. Monet teistä varmaan kuuli tämän kirkon tutkimuskeskuksen tekemään tiedustelun siitä, että kuinka moni suomalaista uskoo tänä päivänä Jeesukseen. Niin vain 27% uskoo kristilliseen Jumalaan enää Suomessa. Se on aika hämmästyttävä lukema, kuulemma 10% tippunut viimeisen, oliko se 4 vai 5 vuoden aikana. Eli tämä kertoo jotain siitä, että ystävät, tämä kansa on paatumassa, mutta yleensä Jumala ilmestyy silloin, kun hätä on suuri, niin apu on lähinnä. Viidennessä Mooseksen kirjassa annetaan tämä ihmeellinen kohta. Mä aina välillä palaan tähän kohtaan. 5 Mooses 32-36. Sillä Herra hankkii oikeuden kansallensa ja armahtaa palvelijoitansa, koska hän näkee, että heidän voimansa on poissa ja että kaikki tyynni on lopussa. Silloin kun inhimillinen toivo on lopussa, silloin kun näyttää siltä, että ei ole enää mitään toivoa jäljellä, niin silloin just Jumala ilmestyy. Just silloin hän tulee, kun ihmisillä ei ole enää mitään, mihin he voisivat turvata, ei mitään, millä tavalla he voisivat enää itsensä auttaa. Niin oli Johanneskin avuttomana Patmoksen saarella, mutta täällä sanotaan, että hän oli hengessä Herran päivänä. Ja minä itse luen tämän kohdan sillä tavalla, että hänet siirrettiin hengessä Herran päivään. Ja hän näki näitä tapahtumia, mitä tulee tapahtumaan viimeisinä aikoina, ja hänelle sanottiin, kirjoita kirjaan, mitä näet ja lähetä. Ja mä olen monta kertaa miettinyt sen jälkeen, kun mä olen nyt 2 kertaa nähnyt sen pasuna näyn. Mä kerroin teille jo silloin tammikuussa siitä ensimmäistä sen pidemmän paaston jälkeen ja nyt jälleen muutama viikko sitten. Ja mä monta kertaa miettinyt sitä, että Herra, me olemme se sukupolvi. Me olemme se sukupolvi, joka saa nähdä sinun tulemuksesi. Mä uskon tähän vakaasti. Joku voisi keppuisesti ajatella tällä tavalla näin, että niin monta vuotta uskovat on odottaneet. Joo, silloin aikoinaan, toisen maailmansodan aikana luultiin, että Hitler oli antikristus. Ja luultiin, että Stalin oli antikristus, mutta niin ne olikin. Ne olikin antikristuksia, mutta vielä on tulossa viimeinen antikristus, se kaikkein pahin. Mutta Jumala haluaa pelastaa oman kansansa ja vapauttaa oman kansansa. Kun minä luen ilmestyskirjaa ja kun mä luen näitä lukuja, ensimmäistä lukua, toista lukua ja kolmatta lukua, niin mä luen tätä kirjaa sillä tavalla, että ystävät, minä uskon, että seurakunnan puhdistus aloittaa tämän viimeisen aikakauden, viimeisen 7 vuotta ja Herran päivän.
Monet uskoo siihen, ja aika useat, etenkin helluntai puolella uskoo siihen, että seurakunta temmataan ensin pois, ja sitten poistuu se, mikä pidättää, ja sen jälkeen alkaa Herran päivä ja nämä tapahtumat, mutta mä en enää usko siihen. Mä en enää usko siihen sen tähden, mitä mä oon saanut itse nähdä, itse kuulla ja itse tutkia Jumalan sanasta. Ja sen tähden mä haluan kertoa teille sellaisen sanoman, minkä mä olen kuullut Herralta itse monena yönä nyt, mutta on herätetty monta kertaa ja mulla on aina, joka ikinen yö mulla on valmiina vihko ja kynä siinä merkkinä, että Herra, puhu mulle taas ensi yönä. Mulla on jatkuva kaipaus, puhu Herra, palvelijasi kuulee, onko sinulla? Kaipaatko sä kuulla Jumalan puhetta? Ystävät, se on elintärkeää meille. Meille on elintärkeää, että me kuullaan Jumalan puhe, että hän puhuu meille ensisijaisesti sanansa kautta, mutta myös suoraan. Hän on puhunut mulle muun muassa tällaisia ajatuksia, tuli toissa yönä, kun täällä sanotaan apostolien teoissa näin. 2:19. Minä annan näkyä ihmeitä ylhäällä taivaalla ja merkkejä alhaalla maan päällä, verta ja tulta ja savupatsaita. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuuvereksi ennen kuin Herran päivä tulee, se suuri ja julkinen. Pyhänkin puhuu mulle tällä tavalla näin, että UFO-ilmestysten määrä tulee lisääntymään räjähdysmäisesti hyvin pian. Ja nyt sitten ne UFO-uskovaiset, jotka odottaa niitä, he tulevat näkemään, mutta kaikki tulevat näkemään niitä. Älä anna näiden näkyjen ilmestysten ystävä pettää sinua. Mä kerron tässä sulle sen tähden. Älä anna niiden pettää, ne on demonisia ilmestyksiä, joiden määrä tulee lisääntymään räjähdysmäisesti. Ja Pyhäkin sanoi mulle vielä tällä tavalla näin, että ne, jotka niihin uskoo, ne, jotka niitä näkee, tulee pääsemään aivan erityiseen kontaktiin niiden kanssa nyt tulevina päivinä. Ja sen tähden älä anna pettää itsesi. Herran päivä on suuri ja julkinen. Herran päivä on päivä, jossa avataan ikään kuin verho toiseen ulottuvuuteen. Se toinen ulottuvuus ottaa erityisellä tavalla yhteyttä ihmisten kanssa. Ja sen tähden Jeesus lähettää todella henkensä erityisellä tavalla puhdistamaan morsiamensa viimeisiä sitä ylösottoa ja karitsan häitä varten. Ja sen tähden minä uskon, että kun tämä ihmisen pojan muotoinen tulee, niin hän tulee vielä käyskentelemään nämä edes 7 lampujalan Jumalan seurakunnan keskellä. Ja hän tulee puhdistamaan seurakuntansa ja valmistamaan morsiamensa ylösottoa varten. Juutalaiseen traditioon, ystävät, kuului se, että sulhanen haki morsiamensa morsiamen kotoa. Mutta nythän ylösotto tarkoittaa vain sitä, että seurakunta nousee ja kerrotaan, että hänet kuoltaan pilvissä. Mutta juutalaiseen perinteeseen kuuluu, että ylkä haki aina morsiamen kotoa. Ja sen tähden, kun Johannes näkee täällä tämän ihmisen pojan muotoisen, niin tämä ihmisen pojan muotoinen nimenomaan liikkuu näiden 7 kultaisen lampujalan keskellä ja tarkastelee omaa seurakuntaansa, että missä kunnossa se on. Ja täällä nimenomaan vanhan liiton puolella ylimmäinen pappi meni ilmestysmajaan 2 kertaa päivässä, aamulla aamuhurin aikaan ja illalla iltahurin aikaan. Hän meni 7-haaraisen lampun luo. Hän sammutti jokaisen lampun vuorotellen ja putsasi ja leikkasi saksilla ne karstat pois, täytti ne lamput lampuöljyllä uudestaan ja taas sytytti ne palamaan. Ja nyt mä kerron teille yhden salaisuuden. Me ollaan eletty ja oltu ajankaudessa, missä ylimmäinen pappi on sammuttanut ne lamput. Hän on täyttänyt jo niitä lampuja ja nyt sytytään ne lamput uudestaan hyvin pian. Ja ne alkaa loistamaan ja palamaan lopun ajoissa. Ja mä näen tämän symboliikan, mä näen sen selvästi, mä näen, että me ollaan siinä iltauurissa, mä näen, että ylimmäinen pappi, me ollaan eletty ajakautta, suurta luopumuksen ajakautta, missä lamput on ollut sammuneena.
Ja missä on nämä 10 neitsyttä nukkunut kaikki, ollaan kaikki olleet unessa, mutta ne herätetään. Siellä sanotaan, että keskiyöllä kuuluu huuto, katso, ylkä tulee, menkää häntä vastaan. Minä olen kuullut tämän pasunan äänen ja mä ystävä oikein pyydän ja rukoilen, että sinäkin pyydät Jumalalta, että Herra, mä en ole varma siitä, mitä toi kaveri tuolla julistaa. Herra, anna mulle selkeä merkki siitä, että sinä olet tulossa. Kannattaa pyytää Jumalalta. Hän vastaa rukouksiin. Jeesus itse käski meitä oikein tarkkailla ajan merkkejä ja seurata, että missä mennään. Mikä hetki yössä on. Vartijalta pyydetään neuvoa siitä, että missä me ollaan menossa. Ja nyt kun Johannes näkee tämän ihmisen pojan muotoisen, hän sanoo näin, kun minä hänet näin, kaaduin minä kuin kuolleena hänen jalkojensa juureen. Ja hän pani oikean kätensä minun päälle, niin sanoin, älä pelkää, minä olen ensimmäinen ja viimeinen ja minä elän. Ja minä olin kuollut ja katso, minä elän aina ja iankaikkisesti ja minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Kun ajatelkaa Johannes, joka oli niin rakastunut Jeesusta, joka oli nähnyt Jeesuksen, niin tässä hän näkee uudenlaisen Jeesuksen, joka tulee vanhurskaana, pyhänä, ankarana, tuomarina, niin hän kaatuu kuin kuolleena maahan hänen eteensä. Ja minä uskon, että kun tämä maailma näkee Jeesuksen, niin se ei enää sen jälkeen sitä Jeesusta pilkkaa aika halveksi. Hän tulee sellaisena kuninkaana, että kaikki ihmiset, kun ilmestyskirja kertoo meille, yrittää piiloutua kallion koloihin ja ne huutaa, että vuoret peittäis heidät sen tähden, että tämä on niin mahtava persona tämä Jeesus, kun hän tulee hakemaan omaa seurakuntaansa pois. Ja sen tähden mä haluan oikein rohkaista jokaista meistä, kysymään, että Herra, onko aika lähellä? Onko nyt se tilanne, että aika on loppumassa? Niin kuin mä varmaan kerroin teille sen Benjamin Turkia-nimisen Israelissa asuvan miehen näin, jolle oli unessa sanottu, tuli toinen sänkysä viereen ja sanottu, että enää ei ole oleva aikaa. Tämän kaltaisia viestejä on kuulunut ympäri maailmaa. Ja Raamattu kertoo meille, että kun nämä asiat alkaa tapahtumaan, niin täällä sanotaan ensimmäinen kirja Tessalonikalaisille 4.18, lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla. Täällä ei sanota, että pelotelkaa toisianne näillä sanoilla, vaan lohduttakaa toisianne. Tämä on lohdutuksen sanoma joka ikiselle, jos sä odotat Jeesusta, jos sä kaipaat häntä, jos sä rakastat häntä, niin susta on vaan mahtava asia, että Jeesus on tulossa, eikö vaan? Muuten, jos meillä on elämässä syntiä, niin silloin me halutaan aina kätkeytyä. Niin kuin Adam ja Eeva, kun oli langennut syntiin, niin hän heti ensimmäisenä, kun ei kuule, että nyt Jeesus tulee, haluaa jutella meidän kanssa, niin he kätkeytyivät. Ja sen tähden täällä ihmisen pojan muotoinen tulee näiden 7 seurakunnan keskelle tarkastamaan nämä lampun jalat, että missä kunnossa on nyt näiden seurakuntien lampu, palaako tuli. Jeesus itse sanoi aikoinaan täällä Matteuksen evankeliumissa tällä tavalla näin, Matteuksen evankeliumi 5. luku ja jae 14. Te olette maailman valo. Ei voi ylhäällä vuorella oleva kaupunki olla kätkössä. Eikä lampua sytytetä ja panna vakan alle, vaan lampun jalkaan, ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidän valonne ihmisten edessä, että he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät teidän isänne, joka on taivaassa. Tässä kerrotaan ystävä siitä, että sillä hetkellä, kun sä oot uskoon tullut ja sinun sydämeesi on lamppu syttynyt, niin Raamattu antaa semmoisen sanoman täällä, että sitä ei sytytetä ja panna vakan alle tai sängyn alle ja laita piiloon, vaan se nostetaan esiin. Jumala haluaa, että se tuli, joka palaa sinussa, se valo, joka palaa sinussa, pääsee loistamaan tälle maailmalle. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että tämän maailman täytyy kuulla totuus sinun kauttasi. Ja tänä päivänä aika paljon tätä sanaa vääristellään ja uskovatkin on alkanut tekemään kompromisseja. Ja tämä maailma on ja tulee entistä enemmän olemaan kiinnostunut sinun mielipiteestäsi.
Mitä mieltä sinä olet erilaista asioista? Mitä mieltä sinä olet avoliitosta? Mitä mieltä sinä olet homoseksuaalismista? Mitä mieltä sinä olet ryyppäämisestä? Niin kuin tuli eilen illalla katsottua vähän aikaa sitä suurta kännikeskustelua. Se oli erittäin mielenkiintoinen. Siellä jälleen kerran Päivi Räsänen pääsi loistamaan. Päivi on tehnyt tosi paljon hyvää uskoville viime aikoina. Tosi paljon hyvää. Koska hänellä on niin suorat ja selkeät mielipiteet. Hänen lamppunsa loistaa siellä ihan kirkkaasti. Ja tämä on ystävät nyt se, että miltä odotetaan tätä, myös tätä samaa. Sinä olet majakka. Jos sinä olet saanut Jeesuksen sydämeesi, sinä olet majakka. Onko sun vekseli seinässä kiinni? Tuleeko majakkaa virtaa? Loistaako valo? Saako se aikaan sen, että sinä valaiset niitä ihmisiä, jotka purjehtii tässä maailmassa täydellisessä pimeydessä, eikä tiedä yhtään missä on karikot, missä on ja ovat törmäyskurssilla? Sen tähden Jeesus sanoi, te olette maailman valo. Ei voi ylhäällä vuorella oleva kaupunki olla kätkössä. Sillä hetkellä, kun me ollaan uskoon tultu ja Jeesus on meidän sydämeen tullut, meidät on nostettu taivaaseen asemaan. Tämä suuri kaupunki on itse asiassa Jeesuksen kautta tullut meihin asumaan. Ei sitä voi pitää kätkössä. Jos me halutaan pitää sitä kätkössä, niin silloin se liekki ei pala meissä kunnolla. Ja joku voi ajatella, hei, en minä uskalla Alin kanssa lähteä sinne kadulle, että siellä voi tulla turpiin, en sinne uskalla mennä. Ei ole pakko mennä sinne niin, sulla on oma paikkas. Jumala on antanut sulle ihan oman paikan, missä sä voit loistaa. Jumala on antanut aivan oman paikan siellä, missä sinä teet töitä. Siellä tulee sinun majakka, siellä loistaa valoa. Eikä meidän tarvitse aina suutamme avata. Me ollaan vaan sellaisia uskovia, että me ei tulla myöhässä töihin, me ei lähetä liian aikaisin. Me ollaan sellaisia, jotka loistaa aina sillä, että me näytetään esimerkkiä muille, eikö niin? Ja tämä on sitä, että me ollaan maailman valo. Ei meidän tarvitse aina joka paikassa olla sanomassa, että nyt anna nyt elämäsi Jeesukselle tai joudut saman tien helvettiin. Jos me täällä ollaan jokaiselle, meitä aletaan kyllä vihaamaan joka paikassa. On paljon parempi se, että meistä näkyy, se loistaa ulospäin, että me ollaan eri mieltä. Silloin kun muut työkaverit lähtee dokaamaan, niin sinä ajattelet, että ei, että minä en lähde. Tätä voin mä tulla teidän kanssa, mutta mä juon appelsiini mehua ja maidon sekoitusta, niin kuin se yksi kaveri sanoi, ei ole siellä. Eli siis se, että sä olet erilainen kuin muut, eikä se ole vaikeeta. Jeesuksen kanssa on ollut helppo olla erilainen kuin muut. Hän antaa sulle voiman ja kyvyn olla erilainen kuin muut. Et sä et sulaudu. Jeesus on niin erikoinen persoona, että kun sä hänen kanssaan kuljet, sä et sulaudu minkään harmaaseen massaan. Sä olet erikoinen silloin. Sä olet erikoinen persoona. Sä voit vaikka kääntyä siihen naapuria kohtaan ja sanoa, että mä oon ihan erikoinen ja outo tyyppi. Sä olet sitä. Jos sä oot Jeesuksen kanssa, niin mä alan sanoa, että me ollaan outoja ja muukalaisia tässä maailmassa, niin kuin hebrealaiskirja sanoo. Me olemme outoja ja muukalaisia. Kun ihmiset katsoo meitä, ne katsoo, toi on aivan outo tyyppi. Se ei toimi samalla lailla kuin me. Se ei ajattele samalla lailla kuin me. Se ei tee työtäkään samalla lailla kuin me. Se on ihan outo. Jos sä olet outo, niin se on sulle kunniamerkki. Se on sellainen kunniamerkki otsaa, minä olen outo. Me ei kuulu olla outoja. Jos me ei olla outoja, niin silloin me ollaan mukauduttu tämän maailman ajan mukaan. Ja se on huono asia. Hanki itsellesi outo merkki otsaan. Erittäin tärkeä asia tämä, että me ollaan outoja ja muukalaisia tässä maailmassa. Johannekselle sanottiin näin, että kirjoita siis mitä olet nähnyt ja mikä nyt on ja mitä tämän jälkeen on tapahtuva. Niiden 7 tähden salaisuus, jotka näit minut oikeassa kädessäni ja niiden 7 kultaisen lampun salaisuus, lampujalan salaisuus on tämä. Ne 7 tähtiä ovat niiden 7 seurakunnan enkelit ja ne 7 lampun jalka ovat ne 7 seurakuntaa. Ja tämän jälkeen nyt Johannekselle annetaan sanoma 7 seurakunnalle, pääasian 7 seurakunnalle. Mä juuri luin Arto Pölläsin, hän on yksi helluntai-vaikuttaja, niin hänen kirjoittaman kirja Viimeinen elonkorjuu, hän uskoo viimeiseen elonkorjuuseen. Ja hän kävi näitä 7 seurakuntaa lävitse ja oli sitä mieltä siinä, että nämä kaikki 7 seurakunnan ajanjaksot on toteutunut tämän armotalouskauden aikana jo.
Ja mä olen samaa mieltä. Ne on toteutunut jo arvotalouskauden aikana, mutta ne toteutuu vielä kerran. Eli Jeesuksella on näiden kirjeiden kautta sanoma vielä lopun ajan seurakunnalle meille tähän päivään. Ja sen tähden meillä on hyvä katsoa, mitä Jeesus puhuu 7 eri seurakunnalle. Nimittäin Raamattu on siitä ihmeellinen kirja, että täällä olevat sanomat on ikään kuin pyörä pyörässä. Ne toteutuu yhä uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Ja sen tähden tämä ihmisen pojan sanoma lopun ajalle on hyvin selkeä. Ja ensimmäinen sanoma ensimmäiselle lampulle, mitä ihmisen poika puhuu, hän sanoo näin. Efeson seurakunnan enkelille kirjoita. Näin sanoo hän, joka pitää niitä 7 tähteä oikeassa kädessään. Hän, joka käyskelee niiden 7 kultaisen lampunjalan keskellä. Nyt tässä ihmisen poika antaa sanoman 7 lampunjalalle. Puhutaan siis erilaisista tulesta, mikä näissä seurakunnissa oli. Jokaisessa seurakunnassa tulee palaa Jumalan pyhä tuli. Me tiedetään se kaikki. Me haluttaisiin, että Jumalan pyhä tuli palaisi meidänkin elämässämme, koska tuli saa aikaan aina elämää. Se saa aina elämää. Tämä totesin kerran, kun olin rippikoulun leiri ja leikittiin tulella siinä. Ja mun edessä oli poika ja mä olin paistanut makkaraa ja mulla oli tikku tulessa ja pamautin edessä olevaa poikaa päähän. Se hiukset sytty tulee. Ja mä huomasin silloin, että kyllä tuli saa aikaan kulkaa elämää. Se saa aikaan elämään. No minä äkkiä kävin sitten poikaan kiinni ja läiskyttelin sen päätä ja hän oli hyvin, hyvin vihainen mulle sen jälkeen. Mutta tuli sammu onneksi. Ja kauhean kärventynyt läikkä päässä. Ja huomasin, että tulella ei pidä leikkiä. Tulella ei pidä leikkiä myöskään hengellisessä elämässä. Ja sen tähden Efeson seurakunnalle sanottiin tällä tavalla näin, että minä tiedän sinun tekosi ja vaivan näköisiä kärsivällisyytesi. Et voi pahoja sietää. Sinä olet koetellut niitä, jotka sanovat itsensä apostoleiksi, eivätkä ole, ja olet havainnut heidät valehtelijuiksi. Sinulla on kärsivällisyyttä ja paljon sinä olet saanut kantaa minun nimeni tääri, etkä ole uhkunut. Siis tässä sanotaan niin, että he ovat nähneet vaivaa, olleet kärsivällisiä, mutta yksi heiltä puuttuu ja se oli kaikkein tärkein. He olivat hylänneet ensimmäisen rakkauden. Toisin sanoen, heidän lampussaan paloi tuli kyllä, mutta se oli omaa intoa, omaa vanhurskauden tulta. Sitä, että ihminen pyrkii itse omilla teoillaan miellyttämään Jumalaa ja miellyttämään myös toisia. Ja tämän tähden, täällä sanoo sitten ihmisen pojan muotoinen näin, että muista siis, mistä olet langennut ja tee parannus. Ja tee niitä ensimmäisiä tekoja. Mutta jos et, niin minä tulen sinun tykösi ja työnnän sinun lampunjalkasi pois paikalta, ellettei parannus. Eikö se ole merkillistä se, että täällä ensin sanottiin, että hei, olit tehnyt paljon hyviä tekoja. Paljon, kaikki näytti hyvältä siinä seurakunnassa, paljon ei saatu aikaan. Ja silti sanottiin tässä, että jos et tee parannusta, niin sun lampunjalkasi työnnetään nurin. Toisin sanoen äärettömän vaarallista se, jos me emme ylläpidä sitä läheistä yhteyttä Jeesukseen koko aika. Aina voi tulla työt, erilaiset teot, erilaiset puuhastelut Jeesuksen edelle. Ja jos se tulee Jeesuksen edelle, niin meidän lampujalta voidaan työntää nurin. Ja tämän tähden mä olen tälle vuodelle saanut erityisen sanoman opettaa Jumalan äänen kuuntelemisesta. Mä oon opettanut sitä monessa poikassa. Ja se on niin kuin keskeisin ajatus siinä, että meidän tulee oppia hiljentymään Jumalan edessä ja viettämään aikaa hänen edessään, kuuntelemaan ja pyrkimään siihen, että hän itse henkilökohtaisesti opettaa meitä sanansa kautta. Ja jos me tämmöiseen asemaan päästään, niin silloin se rakkaus säilyy ja pysyy palavana. Niin kuin mä olen joskus saattanut sanoakin teille, eräälle sisarelle sanottiin, näytettiin aikanaan näkyä semmoista kukasta, jonka nimi on palava rakkaus. Ja hän sitä hoiti ja hänen piti sitä hoitaa ja pitää huolta siitä, että se kukka säilyy ja pysyy elinvoimaisena. Palava rakkaus.
Tämä on jotain sellaista, mitä Jumala kaipaa meiltä enemmän kuin tekoja, uskotko tämän? Että meillä on läheinen yhteys häneen, että meidän suhteemme pysyy palavana, ja se ei ole aina niin helppoa. Jos me ajatellaan esimerkiksi avioliittoa, miehen ja naisen välisessä suhdetta, sitä pitää hoitaa. Ei sitä voi jättää vaan ajatella, että kyllä se eukko sillä perässä tulee jossakin. Tällä kyllä ainakin mä luulen niin. Ei se auta, ystävät, näin. Kyllä se on hoidettava ja sitä on ruokittava ja sitä on pidettävä huolta. Sitä vaimoa on pidettävä kuin kukkaa kämmenellä. Mä joudun näistä sanoista vastuuteen. Mutta ei se mitään, täytyy vaan sitten vaan tsempata koko aika. Tämä on vielä nauhoitettukin niin ja kuvattukin kaikille. Todisteita vaikka kuinka paljon. Ja tämä oli Efeson seurakunnan ongelma. He eivät rakastaneet Jeesusta. Heidän puuastelunsa oli tärkeämpää kuin Jeesus. Ja sen tähden heidän liekkinsä ei ollut aito. Se ei ollut aito. Siinä oli sitä omaa intoa, omaa kiihkoa, omaa intohimoa. Ja se ei riitä Jeesukselle. Ja sen tähden, ystävät, meidän kannattaa nyt kuunnella. Tänäkin kuuntele sinäkin nyt tämän puheen aikana. Ja Pyhä Henki on tässä meidän keskellä. Meidän koko ajan vaikuttaa ja puhuu. Mikä on minun suhteeni? Mikä on minun suhteeni? Hyvin tärkeä. Smyrnan seurakunnan enkelille kirjoita. Näin sanoo ensimmäinen ja viimeinen, joka kuoli ja virkosi elämään. Minä tiedän sinun ahdistuksesi ja köyhyytesi, sinä olet kuitenkin rikas. Ja mitä pilkkaa sinä kärsit niiltä, jotka sanovat olevansa juutalaisia, eivätkä ole, vaan ovat saatanan synagoga. Älä pelkää sitä, mitä tulet kärsimään. Katso, perkele on heittävä muutamia teistä vankeuteen, että teidät pantaisiin koetukselle. Ja teidän on oltava ahdistuksessa 10 päivää. Ole uskollinen kuolemaan asti, niin minä annan sinulle elämän kruunun. Nyt nämä 7 seurakunnalle tuleva sanoma koskettaa kaikkia uskovia, maan päällä olevia uskovia tällä hetkellä. Sen tähden, että nämä sanomat ja nämä kehotukset ja nämä rohkaisut ovat ajankohtaisia kaikille uskoville. Jos mä ajatellaan esimerkiksi maakohtaisesti, niin tällaisia seurakuntia on arabimaissa tällä hetkellä, Koreassa saattaa olla, Pohjois-Koreassa, siellä Kaukoidässä, Kiinassa. Siellä kaikilla, missä vainotaan uskovia, niin Jeesus puhuu sellaisille uskoville juuri tämän kaltaisen sanoman. Älä pelkää sitä, mitä tulet kärsimään. Ja minä uskon, ystävät, näin, että mulle sanottiin joitakin vuosia sitten, tarkka päivien lukumäärä, mulle sanottiin joku, mä en nyt sano mitään tarkasti, mutta mulle sanottiin kuinka monta 1000 päivää uskovien vainoa. Tämmönen lause tuli. Mä oon kirjoittanut sen muistiin, mutta se on hävinnyt jonnekin sinne mappien kätköön. Meidän kannattaa varautua kaikkeen, mutta kuten sanottu, tämä sanoma, minkä mä puhun tänään, on ilosanoma, se on rohkaisun sanoma, Jeesus tulee takaisin, hän haluaa valmistaa meitä, ja sen tähden tämä sanoma voi myös jossain määrin kohdata meitä, jos me rakastamme Jeesusta, jos meidän rakkautemme on palavaa, niin mekin joudumme jossain määrin vainottaviksi. Kaikki, jotka haluavat elää jumalisesti, joutuvat vainottaviksi. Jos ei ihmisten vainottavaksi, niin siellä on vihollisen vainottavaksi joka tapauksessa. Ja sen tähden täällä Smyrnassa paloi ahdistuksen tuli. Ahdistuksen tuli ihan erityisellä tavalla ja palaa yhä siellä, missä uskovia vainotaan. Ja sen tähden tämä on hyvin ajankohtainen sanoma Jeesukselta. Ja hän sanoo näin. Näin sanoo ensimmäinen ja viimeinen, joka kuoli ja virkosi elämään. Että hän itse kärsi, hän itse tiesi, miltä tuntuu se, kun häntäkin vainottiin. Hän pystyy näkemään meidän tuskamme. Hän pystyy samaistumaan meihin. Häntäkin on vainottu. Hän on kärsinyt. Ja sen tähden hän tuntee ihmisen ahdistukset ja vaivat. Aivan samalla lailla kuin täällä Efeson seurakunnalle hän sanoi, että näin sanoo hän, joka pitää niitä 7 tähteä oikeassa kädessään, joka käyskentelee niiden lampujalkojen keskellä. Hän haluaa muistuttaa, että jos me olemme hänen kädessään, niin eikö muka ensirakkauden voimaa riitä silloin meille? Kysymys on vaan siitä, missä on meidän huomiomme, kuinka paljon me haluamme käyttää aikaa, uhrata aikaa häneen, kuinka kiinnostuneita me ollaan hänestä. Meidän on oikeastaan aika turhaa sanoa, että Jeesus, mä rakastan sua, jos ei meillä ole aikaa olla hänen kanssaan. Hän ei usko.
Se on ihan sama kuin esimerkiksi sä sanot vaimollista, vaimo, mä rakastan sua palavasti, mutta ei ole mitään yhteistä aikaa. Ei vaimosta usko. Ei varmaan usko. Ja sen tähän en mä puhun tietysti tämän miesten näkökulmasta, mutta onhan sekin hyvä näkökulma. Ja Pergamon seurakunnan enkelille kirjoita. Näin sanoo hän, jolla on se kaksiteräinen terävä miekka. Minä tiedän, missä sinä asut, sillä siellä, missä on saatanan valtaistuin. Ja sinä pidät minun nimestäni kiinni, etkä ole kieltänyt minun uskoani niinäkään päivänä, jolloin Antipas minun todistajani, minun uskolliseni tapettiin teidän luonnonne siellä, missä saatana asuu. Mutta minulla on vähän sinua vastaan. Ja sitten hän sanoo, että siellä on Bileamin oppia ja siellä on Nikolaitain oppia, josta pitää tehdä parannus. Nyt Pergamossa paloi vierasta tulta. Siellä oli aitoa tulta siinä lampussa, mutta oli samalla vierasta tulta. Ja tämä on nyt jotain sellaista, mihin ihmisen poika sanoo, että hei, näin sanoo hän, jolla on kaksiteräinen miekka. Hän tulee ja sotii vastaan sitä, että meidän elämässämme on vierasta tulta. Ensinnäkin, jos meidän elämässämme on Bileamin oppia, sitä, että meillä on valtava kiikko ja halu tähän tämän maailman materiaan, niin kuin Bileamilla oli. Jos meillä on sellainen, että maailma on materia ja meillä on halu rikastua ja meillä on halu vaan kaikkeen siihen, mikä kimaltelee ja kiiltää, niin silloin hän sanoo, että näin sanoo hän, jolla on se kaksiteräinen terävä miekka. Tee parannus, mutta jos et, niin minä tulen sinun tykösi pian ja sodin sinua vastaan suuni miekalla. Mutta sitten hän sanoo vielä näin, että niin on myös sinulla niitä, jotka samoin pitävät kiinni Nikolaittain opissa. Tästä on vähän epäselvyyttä joidenkin keskuudesta, mikä on tämä Nikolaittain oppi. Jotkut sanoo, että tämä on pappishierarkia seurakunnassa. Jos se on sitä, voi olla, mutta se silloin tarkoittaa sitä, ystävät. Että uskova ajattelee, että hei, on niitä pappeja palkattuja täällä näissä seurakunnissa, tehkööt ne kaikki hommat, minä en halua sitoutua mihinkään. Ja tämä on vaarallista ajattelutapaa, ja myös tätä ajattelutapaa vastaan hän sotii kaksiteräisellä terävällä miekalla. Sinut, kun on kutsuttu ikuiseen elämään, sinut on kutsuttu myös kirkastamaan Kristusta. Sinut on kutsuttu loistamaan valoa pimeydessä siellä, missä sinä oletkin. Tunne oma arvosi, tunne omat kykysi ja lahjasi, mitä olet Jeesukselta saanut. Sinä et ole enää mikään vähäpätöinen turha tyyppi. Sä olet Jeesuksen oma, sä olet Jumalan lapsi, sä loistat sitä valoa. Ei se ole niin vaikea ajatella sitä, että jos lamppu on pistetty päälle, niin se loistaa silloin valoa. Jos sinussa palaa tuli, niin sä loistat sitä valoa. Ei lampulle tarvitse sanoa, että loistan nyt siinä, pyrin nyt vähän parempaan suoritukseen. Sä loistaa siinä, tuli palaa, aivan samalla kuin sinäkin. Ei sinä tarvi muuta kuin, että sulla on mieli kiinnitettynä Jeesukseen ja sä elät puhdasta pyhää elämää. Sinun liekkisi palaa kirkkaasti silloin. Ja Jumalan voitelu sinussa todistaa koko ajan. Jumalan voitelu sinussa todistaa. Liekki palaa. Ja se on erittäin tärkeää. Ja sen tähden Jeesus sanoi Pergamon seurakunnalle, että nämä asiat on niitä, jotka myös lopun aikoina tulee olemaan aivan keskeisiä vieraan tulen tuojia uskovien seurakuntaan. Bileamin oppi ja Nikolaittain oppi. Työtiirran seurakunnan enkelille kirjoita. Näin sanoo Jumalan poika, jolla on silmät niin kuin tulen liekki ja jonka jalat ovat niin kuin kiiltävä vaski. Minä tiedän sinun tekosi ja rakkautesi ja uskosi ja palveluksesi ja kärsivällisyytesi ja että sinun viimeiset tekosi ovat useammat kuin ensimmäiset. Mutta se minulla on sinua vastaan, että sinä suvaiset tuota naista Iisebeliä, joka sanoo itseään profeetaksi ja opettaja eksyttää minun palvelijoitani harjoittamaan haureutta ja syömään epäjumalilla uhrattua. Nyt tässä on erilaisia seurakunnan malleja. Efeson seurakunta oli tehokas seurakunta. Se oli seurakunta, missä saatiin paljon aikaa, mutta sieltä puuttui rakkaus. Sitten oli vainottu seurakunta, tämä Smyrna. Sen jälkeen on Pergamon seurakunta, joka on taas seurakunta, joka on enemmän maallistunut, enemmän kiinnostunut materiasta, enemmän kiinnostunut siitä, että muut sitoutuvat tekee hommat ja sellaiseen uskonnolliseen elämään, että käydään kokouksissa, mutta ei sitouduta mihinkään. Mutta Työtiirran seurakunta puhuu taas karismaattista seurakunnista.
Ja niistä vaaroista, mitkä liittyy karismaattiseen seurakuntaan. Koska Jeesukselta kun kysyttiin, että minkälaiset merkit edeltää sinun tulemustasi, niin hän sanoi, että katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Monta tulee minun nimessäni ja sanoo, että minä olen Kristus ja he eksyttävät monta. Ja monta väärää profeettaa nousee ja he eksyttävät monta. Tämä maailma tulee, ystävät, mä profetoin teille nyt, tämä maailma tulee näkemään semmoisia profetaalisia eksytyksiä tulevina päivinä, mitä ei ole koskaan nähty. Ja sen eksytyksen ydin tulee olemaan tämä. Julistetaan parantumista, julistetaan vapautumista, julistetaan ikuista elämää ilman parannusta. Tämä tulee olemaan se eksytys. Ja sen tähden ei kenenkään täällä olevan tarvitse pelätä, että joudunko mä eksytetyksi. Et joudu, jos ymmärrät sen, että joka päivä meidän tulee kantaa ristiä. Missä on risti? Tuolla on risti. Meidän tulee joka päivä kantaa ristiä. Ja sen tähden, jos me julistetaan parannusta, niin silloin ei mennä kovin harhaan. Jos me julistetaan ristiä, silloin ei mennä kovin harhaan. Se on turvallista, eikö vaan? Ja sen tähden tämä työpiirin lampussa paloi myös vierasta eksyttävää tulta. Ja siellä puhutaan profeetallisesta petoksesta. Me eletään aikakaudessa, ystävät. Jos on olemassa seurakunnassa ihmisiä, jotka eivät itse tutki sanaa, jotka eivät halua oppia tuntemaan tätä kirjaa, mutta kuitenkin haluavat, että heille profetoidaan, tämä johtaa myös harhaan. Mä sen tähden haluan tuoda tätä esiin, koska täällä Jeesus puhuu profeetta petoksesta lopun aikoina. Ja täällä puhutaan nimenomaan tästä Iisebelistä. Iisebelhän oli siellä Israelissa kuninkaan vaimo, joka hallitsi. Tietenkin täällä puhutaan myös siitä, että ihminen, nainen, eli ihminen pyrkii hallitsemaan Jumalan seurakunnassa. Ei pelkästään fyysisesti nainen, vaan yleensä ihminen ilman voitolla. Ja sen tähden tämä Iisebelin henki on harhaan johtava henki. Minä olen antanut hänelle aikaa parannuksen tekoon, mutta hän ei tahdo parannusta tehdä eikä luopua haureudestaan. Työtiiran lampussa paloi vierasta tulta. Ja Jeesus sanoi myös täällä Matteuksen evankeliumin 6. luvussa näin. Ja tämä on hyvin tärkeä sanoma lopun ajalle. Ja se on, silmä on ruumiin lamppu. Jos silmäsi on terve, niin koko sinun ruumiisi on valaistu. Jos silmäsi on viallinen, niin koko ruumiisi on pimeä. Jos siis se valo, joka sinussa on pimeyttä, kuinka suuri onkaan pimeys? Eli mitä me katsomme, se vaikuttaa meihin. Ja se vaikuttaa meihin niin, että me alamme näkemään vain sitä, mitä me katsotaan. Eikö niin? Toisin sanoen, jos sä katselet Jeesusta, sä alat näkemään tarkemmin hengenmaailmaa. Jos sä katsot pimeyttä, sä alat näkemään pimeyttä, sä alat ilmentämään pimeyttä. Silloin sinun tules, joka palaa sun ylläs, on pimeyttä. Pimeyden tulta, vierasta tulta. Ja sen tähden tämä sanoma on hyvin, hyvin tärkeä meille lopun ajoille. Mä en halua pelotella ketään, mutta koska Jumala on mut julistajaksi nostanut, mä haluan puhua silti totta niin, että mä haluan puhua suoraan, mä haluan pyöristää sanomaa, eikä mä halua tuottaa kenellekään väärää toivoa, vaan mä haluan puhua asiat suoraan. Ja jos se teille sovi, niin te voitte heittää tomaatilla. Mä oon varautunut. Sardeen seurakunnan enkelille kirjoitaan. Näin sanoo hän, jolla on ne Jumalan 7 henkeä ja ne 7 tähteä. Minä tiedän sinun tekosi, sinulla on se nimi, että elät, mutta sinä olet kuollut. Herää valvomaan ja vahvista jäljelle jääneitä, niitä, jotka ovat olleet kuolemaisillaan, sillä minä en ole havainnut sinun tekojesi täydelliseksi Jumalan edessä. Muista siis, mitä olet saanut ja kuullut, ja ota sitä vaaria ja tee parannus. Jos et valvon, niin minä tulen kuin varas, etkä sinä tiedä, millä hetkellä minä sinun päällesi tulen. Tässä puhutaan nyt sellaista seurakunnasta, nyt tällä hetkellä, jossa tuli on kokonaan savu. Jossa tuli ei pala enää ollenkaan. Ja silloin on kuolema paikalla, ja se on äärettömän vaarallinen tila. Ja silloin täällä sanotaan, että jos et valvo, niin minä tulen kuin varas, etkä sinä tiedä, millä hetkellä minä sinun päällesi tulen. Mutta jos sinä valvot, niin mitä sitten? Täällä sanotaan näin.
Sinulle, joka valvot. Ensimmäinen kirje tessalonikalaisille 5:4. Mutta te veljet ja sisaret, ette ole pimeydessä niin, että se päivä voisi yllättää teidät niin kuin varas. Eli ne, jotka valvoo, ne joiden pään päällä palaa Jumalan pyhä tuli, niin se päivä, siis mikä päivä? Herran päivä. Herran päivä ei voi silloin yllättää sinua niin kuin varas. Mutta jos me emme valvo, jos meidän liekkimme on sammunut, se päivä yllättää meidät niin kuin varas. Eikö se ole aika loogista? Ja sen tähden on erittäin tärkeää, että me niin kuin kaivataan, me etsitään, me tavoitellaan, me pyritään saamaan Jumalan tulta elämämme ylle koko aika. Se on erittäin tärkeää. Tämä Suomi pimenee koko aika. Et voi turvata yhteenkään jumalattomaan ihmiseen. Raamattu kertoo meille, että lopun aikoina tämän maailman viisaimmatkin miehet on sormi suussa. He ei tajua, mitä tapahtuu. Miksi Babylon tuhoutuu? Ei kukaan ymmärrä, miksi se tuhoutuu. Miksi tämän maailman kaupankäynti menee koko aika vaan huonompaan suuntaan. Kaikkeensa he yrittää siellä, mutta Raamattu sanoo, että heidän ymmärryksensä ei riitä. Erittäin tärkeä asia oivaltaa, ja se on merkki, tämä Babylonin tuhoutuminen tällä hetkellä, tämän maailman kaupankäynnin tuhoutuminen on tärkeä merkki lopun ajoista. Herran päivä tulee. Herran päivä on alkamassa. Herran päivä on alkamaisillaan. Sardeen lamppu oli sammunut, he eivät enää voineet valvoa tilaansa, olivat kuolleita, olivat sokeita, he eivät nähneet mitään. Ja tämä on vaarallinen tila myös. Mutta mennään vielä vaarallisempaan suuntaan, mutta ensin on hyvä sanoma. Ja on seurakuntia, jossa on tämmöinen tila tällä hetkellä. Filadelfian seurakunnan enkeleille kirjoita. Näin sanoo pyhä totinen, jolla on Daavidin avain. Hän, joka avaa ja kukaan sulje, joka sulkee ja kukaan avaa. Minä tiedän sinun tekosi. Katso, minä olen avannut sinun eteesi oven, eikä kukaan voi sitä sulkea. Sillä tosin on sinun voimasi vähäinen. Mutta sinä olet ottanut vaarin minun sanastani, etkä ole minun nimeäni kieltänyt. Filadelfia, veljet rakkaus, tarkoittaa se nimi sitä. Oli seurakunta, jossa paloi pyhä tuli. Ja nyt tänä päivänä yhä on seurakuntia ympäri maailmaa, missä palaa Jumalan pyhä tuli, missä rukoillaan, missä on innokkuutta, missä on palavuutta, niin siellä Jumalan pyhä tuli palaa. Ja nämä lupaukset seuraa niitä seurakuntia, mitä tässä on sanottu. Ensinnäkin niille seurakunnille avataan koko aika jotakin uutta. Tässähän sanotaan, että minä olen avannut sinun eteesi oven, eikä kukaan voi sitä sulkea. Jos sinä palat Jumalan pyhää tulta, sinulle avautuu uusia ovia sinun eteesi koko aika. Sä pääset koko aika eteenpäin. Sä et jämäile missään vaiheessa paikallees. Uskotko, että Jeesus on aina liikkeessä? Jeesus ei ole joku paikalleen jämähtänyt Jeesus, vaan hän on koko ajan liikkeessä. Hän menee eteenpäin. Jotka roikkuu edessä kiinni, pääsee eteenpäin koko ajan. Erittäin tärkeä pointti. Ja sitten sanotaan vielä tällä tavalla näin, että minä annan sinulle saatanan synagogasta niitä, jotka sanovat olevan juutalaisia, eivätkä ole, vaan valehtelevat. Toisin sanoen, petos paljastuu niissä seurakunnissa, missä palaa Jumalan pyhä tuli. Amen. Siellä paljastuu petos, siellä paljastuu synti, siellä paljastuu nämä asiat, koska siellä julistetaan asioita suoraan. Monet seurakunnat tänä päivänä on saarnattu tyhjiksi, koska ei uskalleta sanoa ihmisille suoraan. Mä oon hyvässä asemassa sen tähden, kun mä en ole mikään seurakunnan pastori. Ja jos mä ajattelen, monesti ajatellut siinä, että jos mä olisin jonkun seurakunnan pastori ja mulla olisi iso asuntolainen, mä en uskalta saarnata suoraan. Mutta nyt mulla ei oo. Mä uskallan saarnata suoraan. Kyllä mä tiedän, Mikkokin uskaltaa saarnata suoraan. Mutta se on erittäin tärkeää, ystävä. Mä oon nähnyt semmosia, että ei uskalleta sanoa, pelätään, kun on vähän ihmisiä kokouksessa, niin pelätään, ei uskalleta sanoa, yritetään miellyttää ihmistä, mutta voitelu puuttuu. Siunaus puuttuu. Kun Jumalahan ei siunaa semmoista sanomaa, jos ei puhuta totuutta, ainoastaan totuus tekee vapaaksi. No voi vaikka kuinka yrittää sanoa miellyttää saarnalla, niin ei mitään hyötyä siitä. Ei mitään hyötyä. Mieluummin on paljon parempi, jos lopettaa. Ja meidän tekee kiropraktikon hommia taas. Oli muuten paljon tuottosampaa. No taloudellisesti aikaisemmin. Mutta kun Herra on tähän hommaan pistänyt, niin mä haluan mieluummin tehdä tätä. Koska se saa aikaan sen, että mun sydämeni iloitsee. Joka muita virvoittaa, se itse kostuu ja hyvää näkeminen sielu tulee ravituksi, sanoo sana.
Filadelfian seurakunnalle annettiin hyvä tunnustus. Liekki paloi kirkkaasti. Sille sanottiin vaan näin: minä tulen pian, pidä mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi sinun kruunuasi. Jos sinussa palaa tuli tänä päivänä, pyhä Jumalan pyhä tuli, pidä mitä sinulla on. Pysy sinä asemassa, älä luovu siitä, älä anna tuumaakaan periksi vihollinen yrittää varastaa sun kruunuasi. Ja viimeinen sanoma Laodikean seurakunnan enkelille. Te huomaatte nytten, nämä sanomat sopii kaikille ihmisille, uskoville ihmisille, jotka elää tämän maan päällä tällä hetkellä. Niin me voidaan pistää itsemme johonkin näistä ryhmistä, eikö voidakin? Me voidaan helposti nähdä se, että mikä on mun hengellinen tilani. Minkälaista tulta minä palan tällä hetkellä? Nyt nämä Pergamon ja Tyatiran seurakunnassa oli vierasta tulta jonkun verran. Mutta nyt me ollaan tultu seurakuntaan, Laodikean seurakuntaan, missä oli vain ja ainoastaan ja pelkästään vierasta tulta. Näin sanoo aamen, se uskollinen ja totinen todistaja Jumalan luomakunnan alku. Minä tiedän sinun tekosi. Sinä et ole kylmä etkä palava. Oi, ospa olisit kylmä tai palava. Mutta nyt, koska olet penseä, etkä ole palava, etkä kylmä, olen minä oksentava sinut suustani ulos. Yksi veli soitti mulle eilen ja hän sanoi, että hänelle tehtiin vääryyttä eräässä seurakunnassa. Ja sitten hän oli sen seurauksena masentuneena useamman vuoden. Makas vaan, ei voinut mitään liikkua. Ja oli niin masentunut. Ja hän sanoi mulle suoraan, että tänäkin päivänä hän on ihan kylmä. Mutta tämä on muuten aika rehellistä puhetta ja viisasta puhetta uskovalle ja sanoo suoraan ja tunnustaa, että mä olen kylmä. Mä en pala Jumalan tulta tällä hetkellä. Se on paljon parempi kuin sellainen ihminen, joka sanoo, joka on pensee ja välinpitämätön ja luulee palavansa Jumalan tulta eikä palakkaan. Se vasta vaarallinen tilanne on. Ja tässä Laodikean seurakunnan tilanne oli juuri tämä. He luulivat palavansa Jumalan tulta, eivät palaneetkaan. Heillä oli vierasta tulta, he olivat sokeita. Ja nyt koska olet penseä, että olet palava, että kylmä olen, minä oksentava sinut suustani ulos, sillä sinä sanot, että minä olen rikas. Minä olen rikastunut, eikä mitään tarvitse. Etkä tiedä, että juuri sinä olet viheliäinen ja kurja ja köyhä ja sokea alaston. Mä olen valitettavasti nähnyt tämmöisiä ihmisiä tosi paljon. Niitä on hirveän paljon nykyään, jotka luulee jo pääsensä perille. Jolla ei ole enää tarvetta saada Jumalalta mitään uutta. Ja tämä on tosi vaarallinen tila. Ollaan hei kaikki opetuslapsia, eikö vaan? Ollaan kaikki sellaisia, jotka jatkuvasti tietää, että hei, me ollaan vielä matkalla. Meidän täytyy oppia koko ajan, että me päästään perille. Ja se on meidän uskon päämäärä, on sielujen pelastus. Ja meidän täytyy päästä perille. Kuka haluaa päästä perille? Kuka ajattelee, että ei kerta kaikkiaan periksi ei anneta Jeesuksen nimessä? Palakoon munkin lampuni Jumalan tulta Jeesuksen nimessä. 50 minuuttia on kulunut, se riittää. Ei tapeta kansaa saarnalla, vaan nyt mä pyydän, että noustaan ylös ja kuka kokee, että nyt tällä hetkellä minun lampuni ei pala tarpeeksi kirkkana liekillä käsi pystyyn? No niin, ja nyt me mennään Herran eteen ja me kaipaamme kaikki lisää tulta Jeesuksen nimessä. Herra, sä näet nyt jokaisen täällä olevan ja me tiedetään, että totuus tekee vapaaksi. Totuus tekee vapaaksi. Ole niin kuin Abraham, huuda Jumalan puoleen Jeesuksen nimessä. Syytä mun palaamaan, mä haluan palaa kirkkana liekillä. Herra, vapauta mut väärästä tulesta, vieraasta tulesta Jeesuksen nimessä. Palatkoon oikein kirkkaan mun lampuni. Mä kaipaan sitä, Jeesus. Mun on päästävä ja usko elämässäni eteenpäin. Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos siitä, että sytytät kansasi palamaan Jeesuksen nimessä aivan uudella tavalla. Ja anna kansasi nähdä se, että mikä siinä usko elämässä mättää, jos siellä on jotakin pielessä. Herra, kiitos siitä, että annat tänne puhdasta tulta, aitoa tulta, joka syntää meidät ihanaan ensirakkauteen. Herra, mä kiitän sua niistä näystä, joita sä oot näyttänyt ja pasuna on soinut ja uusi hengellinen kevät on tulossa ja sä haluat, että sun kansa syttyy rakkauden tulesta ja uudella tavalla pyrkii etsimään sinua, hallelujaa. Herra, kiitos siitä, että siunaat jokaista täällä olevaa tällä armolla tulee se kirkas liekki, meidän kaikkien ylle Jeesuksen nimessä.
Ja Herra, kiitos siitä, että sinä olet puhunut sanasi kautta, niin auta Herra nyt, että me voimme tässä hetkessä avaa jokaisen täällä olevan korvat kuulemaan sinun ääntäsi aivan uudella tavalla. Ja nyt ystävää, mä haluan opettaa sinua pikkusen. Sinä, joka et tiedä, kuinka Jumalan ääntä kuunnellaan, niin keskitä mielesi lepoon ja anna sydämestä spontaanisti nousta ajatuksia. Anna mitä spontaanisti nousta juuri nyt. Sun omatuntos voi puhua sulle. Jos omatunto puhuu, rohkaisee, kehottaa, kolkuttaa, kuuntele. Älä väistele, kuuntele. Ja toimi ja tottele. Toimi ja tottele sen mukaan, kun Pyhäkin puhuu sulle. Se on hyvin, hyvin arvokasta. Opettele kuuntelemaan Jumalan hengen ääntä. Hän haluaa puhua sulle. Etenkin näissä tilanteissa, missä profetaalinen henki on paikalla, liikkuu ja haluaa varmasti ohjata meitä oikeaan suuntaan. Ohjata meitä kaikkia oikeaan suuntaan. Sharalle korjalle massiin, jaralla massiin, jaralle korjalle massiin, alelle korjalle massiin. Mä näen pariskunnan. Mä näen pariskunnan purjauksessa ja te olette menossa eteenpäin ja te olette menossa kohti myrskyä. Mutta Jumala sanoo tällä tavalla teille, nyt on aika korjata suuntaa. Te voitte nyt korjata suuntaa, niin te voitte ohittaa tämän myrskyn. Teidän ei ollenkaan tarvitse mennä tähän myrskyyn. Teidän ei tarvitse mennä tähän myrskyyn. Te voitte mennä sen ohitse. Te voitte ohittaa sen aivan kauniisti ja mennä ihan kirkkaassa auringonpaisteessa. Valinta on teidän. Valinta on teidän. Herra, me ylistämme ja palvomme sinua. Sä oot mahtava Jumala, sä oot ihmeellinen Jeesus. Sä haluat, että me loistamme kirkasta valoa tässä pimeässä yössä. Me olemme niitä majakoita. Herra, me haluamme loistaa. Herra, kiitos siitä, että annat omiesi olla rohkeita, rohkeita. Täällä on monia sellaisia sisaria, mä näen tällä hetkellä, niin kuin Jumalan henki oikein erityisellä tavalla haluaa rohkaista teitä. Ole oma itsesi, ole oma rehellinen itsesi siellä työpaikalla. Ole oma rehellinen itsesi, ole oma aito itsesi. Ja mieti aina, että mitä Jeesus tekisi näissä eri tilanteissa. Ei sinulta odoteta mitään muuta kuin, että sinä olet aito, rehellinen oma itsesi. Tämä tulee joillekin sisarille ja nimenomaan heille, heidän työpaikoissaan. Herra, me ylistämme ja kiitämme sinua. Herra, auta meitä olemaan ylistäjiä. Auta, että me saisimme suun auki. Tämä tulee joillekin henkilölle täällä. Sinä et ole oppinut avaamaan suutasi. Sinä et ole oppinut ylistämään ja kiittämään äänen. Sinä kyllä rukoilet hiljaa mielessäsi, mutta et avaa suutasi. Ja sen tähden sinä usein olet alakynnessä ja vihollinen painaa sinut maahan. Muista, että kielellä on vallassaan elämä. Kielen sanojen avulla sinä voit hallita vihollisen valtoja ja voimia. Ymmärrä tämä, ystävä. Avaa siis suusi ylistykseen ja kiitokseen. Tämä on jollekin erityisesti, jo sinne, joka koet olevasi alas painettu ja masennut helposti. Sinun ei tarvitse masentua helposti. Jeesus on kaiken masennuksen voittaja. Raamattu ei kerro koskaan, että Jeesus olisi ollut missään vaiheessa masentunut. Hän ei ole edelleenkään masentunut sinussa. Päinvastoin hän haluaa nostaa sinut sieltä masennuksen syövereistä pois. Hän haluaa rohkaista sua. Hän haluaa, että sä näet, että sinun sisälläsi on valtava ilon ja inspiraation lähde nimeltä Jeesus Pyhän Hengen kautta. Herra, me ylistetään ja palvotaan sinulla. Sä oot todella mahtava Jumala, halleluja. Kiitos Jeesus. Mä näen olkapäästä. Joku, jolla on olkapää kipeä. Nosta käsi ylös, kun täällä sä kipeät. Herra, kiitos siitä, että annat voitelusi laskeutua juuri nyt siihen olkapään. Jeesuksen nimessä, meiköön ja väistyköön tulehdus, väistyköön kipu mitä olkapään nivelestä. Ja parantukoon, tulkoon normaali liikelaajuus siihen olkapäähän Jeesuksen nimessä. Sitten joku, jolla on virtsakiviä. Herra, kiitos siitä, että annat voitelusi mennä myös niihin virtsatiehyeisiin, jos siellä on todella tällaisia teräviä piikkipalloja. Jeesuksen nimessä tulkoon ne ulos, mutta tulkoon ne kivutta ulos. Jeesuksen nimessä väistyköön nämä vaivat.
Herra, sinä olet kantanut kaikki meidän sairautemme riskille. Sinä kärsit jo niiden puolesta. Me uskomme, että Herra, sinä voit antaa terveistikevän voiman, vapauttavan voiman tähän hetkeen. Kiitos siitä. Halleluja. Herra, kiitos siitä, että anna voitollasi mennä jonkun poskihampaisiin vielä. Ja väistyköön se tulehdus sieltä, mikä siellä on. Herra, mä uskon, että sä haluat todella parantaa omiasi, vapauttaa omiasi Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kuuntele ystävä hetken aikaa. Anna Jumalan hengen puhua sulle juuri nyt henkilökohtaisesti ja ihan suoraan. Kuuntele. Keskität vaan mielesi lepoon. Älä anna ajatuksessa harhailla. Herra, me yhdistää ja kiitän sua tästä hetkestä. Sä haluat puhua jokaiselle henkilökohtaisesti ja Jeesuksen nimessä väistyköön kaikki lukot, väistyköön kaikki tulpat, väistyköön kaikki esteet, sinun äänesi kuulemisen tiellä. Herra, voitele omiesi korvat kuulemaan Jeesuksen nimessä. Avautukoon sinun omillesi sinun sanasi. Herra, kiitos siitä, että annat sen pyhän tulen. Sen pyhän tulen palaa meidän yllämme niin, että meille todella tulee meidän uskon elämään sellaista intoa, pyhää paloa sinun puolesta. Täällä on muutamia henkilöitä, jotka on aika laillakin television orjuuttamia ja mä näen, että sä oot aika lailla kahleissa. Ja Jumala sanoi, että sulle on annettu kaikki, mitä elämä ja jumalaisuuteen tarvitaan. Sinä voit hallita TV:tä, TV:n ei pidä hallita sinua. Ja sen tähden, jotenkin Jumala haluaa puhua sulle erityisellä tavalla nyt. Aikakausi on muuttumassa, on tärkeää, että sinä opit kuulemaan Jumalan ääntä. Erota enemmän aikaa Herralle. Opi löytämään lepo rukouksessa. Sulla on jotenkin sellaisia henkilöitä, joilla on sellainen käsitys, että rukous on vaan pelkkää raskasta yksin puhelua. Jotenkin Jumala haluaa joidenkin kohdalla muuttaa teidän rukouksen aivan toisenlaiseksi. Opettele kuuntelemaan, kokemaan, katselemaan, viettämään aikaa Jeesuksen kanssa, viihtymään hänen läsnäolossaan. Koska sitä hän kaipaa. Hän kaipaa sinun rakkauttasi. Ja jos sinä annat hänelle rakkautesi, hän antaa sinulle oman rakkautensa. Hän täyttää sinut rakkaudellaan. Täällä on nimittäin joitakin henkilöitä, joiden sydän huutaa rakkauden puoleen. On niin kuin valtava semmoinen rakkauden tyhjiö oikein. Että se rakkauden pankkitili on aivan tyhjä ja jotenkin sulla on sellainen niin kuin sisimpäs huutaa, rakastakaa mua, Jeesus haluaa täyttää sua rakkaudella. Jotenkin sä vieläkin niin kuin liian paljon etsit sitä ihmisiltä, sitä mitä ihmiset ei voi auttaa ja antaa sulle, mutta Jeesus voi. Jotenkin sun rukouselämässä ei ole vaan ollut sellaista, että sä osaisit olla hiljaa vielä paikallaan, Jeesus kutsuu sinua. Hiljaisuuteen, lepoon, olemaan hiljaa, avaamaan sydämesi hänelle, uskalla avata se kauhea panssari, mikä sun ympärilläsi on. Uskalla avata se ja sanoa, että tule Herra Jeesus, täytä minut. Jotenkin sä ajattelet, että sulla on sellainen kuva Jumalasta, että jos mä avaan sydämeni Jumalalle ja annan Jumalan viedä mua mihin vaan, niin sitten mun elämästäni tulee hirvittävän vaikeaa. Meillä on hyvä Jumala. Meillä on hyvä Jumala, hän haluaa sinulle vain parasta. Kiitos Jeesus. Kiitos. Ihan pieni hetki ollaan vielä Herra edessä sen tähden, että sä voisit kuulla, että sä voisit kuunnella. Herra, mä rukoilen myös sitä, että jos täällä on joku vielä, joka epäilee, joka ajattelee, että ei voida tietää, milloin Jeesus tulee, ei voida tietää, ei voida olla varmoja, että se aika on nyt. Mä rukoilen pyydän Isän Jeesuksen nimessä. Herra, mene tämmöisen henkilön korvan juureen ja puhalla pasuunaa yhtä lujaa kuin mun. Herra, kiitos, että teet sen. Aamen.